No niin, hyvää tiistai-iltaa vaan. Ja taas pistää kyllä vähän ihmetyttämään toi lentoasemien pakkotestaus. Mitä tosta testauksesta on hyötyä? Ei yhtään mitään. Se on ihan sama, että jos sulla on se, eihän se vaikka sä kantaisit sitä virusta, jos se on nyt, se on ihan sama. Sä olet 8 viikoksi silti kotikaranteeni. Mitä tää nyt on? Mikä tää on tää pakkotestaushomma? Kertokaa mulle selvällä suomen kielellä. Mitä hyötyy tästä on? Sä oot taas tulossa joku kone sieltä Bulgariasta vai mistä? Ja taas kaikki testi. Se on ihan sama, onko se positiivinen vai negatiivinen. Kotikaranteeni joutuu silti. Siis mikä tää on tää homma? Nyt en ymmärrä. Se on aivan järjetöntä touhua. Siis ihan turhaa kulutetaan yhteiskunnan varoja taas tämmöiseen. Ei sillä ole mitään merkitystä. Sä oot joka tapauksessa 2 viikon kotikaranteenissa. Oli tulos negatiivinen tai positiivinen. Tässä sitä taas nähdään, kun hölmäläiset yrittää valoa kantaa pimeeseen kämppään. Hoho. Ei, älyhoi, älä jätä. Juna lähti jo Iisalmeen. Ei hemmetti oikeesti, niinku mä niinku kunnon pelleilyä taas. Aivan sama, onko sulla sitä tai ei. Se on silti 2 viikkoa. 2 viikkoa sä oot silti himassa. Siis mitä tää nyt on tämäkin homma? Äsken meni oikein nyt taas. Siis mitä tääkin on tää homma taas? Tää on oikein kunnon sekoilua taas. Nää valot sekoilee ja... Siis kummallinen juttu niinku toi... Turkuukin oli... No nyt kato, niin satamaa tota niin... Sinnekin laitettu terminaali. Terminaali antaa tilaa tai laiva varustamaan. Sit kumminkin se... Ne joutuu hommaamaan jostain muualta ne testaa. Niinhän se menee, mutta en mä ymmärrä. Toihan on ihan niinku, eihän tossa ole mitään järkeä oikeasti. Onks ne ihan sekasi? Ihan sama, onko se positiivinen vai negatiivinen. Sä menet silti varmaan ei tullattavaan linjalle. Se on kumminkin, sä oot 2 viikkoa himassa. Siis aivan käsittämätöntä. Siis ihan mielipuolista touhua. Ei niinku, tää menee ihan hulluks tää Suomen homma. On niinku aivan tuuliajolla kaikki kaverit. Ei mitään niinku siis. Ihan tuuliajolla kaverit vetää tuolla jossain lainilla. Joo. Tulipahan taas todettua tää. Mä ajattelin jo, että jotain niinku viisasta ollaan mukamas saatu aikaan, mutta ei siinä mitään viisasta ole. Tää oli taas hullut vauhdissa. Hullut vauhdissa taas, joo. Ei siinä ollutkaan mitään viisasta, niin kuin mä luulin. Ihan sairasta hommaa taas. Kyllä ne taas osaa. Hoho, sanon minä. Juu. Ei se mitään. Tää nyt asiasta toiseen, niin on tuo sukellusrobotti homma taas, niin kun mun pitää nyt mennä kattelemaan tonne toimistolle tuota sukellusrobotti hommaa. Taas on yhden kerran käytetty ja siinä meni silloin hermot, kun siinä on niin pitkä kaapeli. Huono, kun se on se letku välissä. 100 metrin letkuvaksi 70 metriä. Se on ihan järjetöntä sekin homma. Se on mun mielestä hyvä keksintö, mutta se letku on huono juttu. Näköhän letku ohjettavia aika ohi. Eikä sitä käy silloin, ellei se olisi ollut messutarjous, niin eihän sitä olisi hommattu edes. Mutta en mä nyt tiedä, vähän... Ei se mun mielestä kyllä kovin hyvä oo toi homma. Täytyy nyt katsoa, mä menen tuonne toimistolle nyt pähkäilemään tätä hommaa.
Tää ei ole huomenna taas sitten on vähän 3D-kamera hommaa. Mutta siitä tulee sitten aina unboxing ja siitäkin tulee uusi. Matterporttihan on muuten lopettanut sen halvemman kameran tekemisen kokonaan. Varmaan koska sitten on niin paljon tullut, kun se akku ei kestä paljon mitään ja sitten se on siinä joku 300 € hinnaero, niin ne on lopettanut kokonaan sen liten tekemisen. Mutta periaatteessa joo, sehän on ihan hyvä uutinen, koska ei sillä litellä ei. Mä huomasin, että se lite on aivan liian pieni akkukapasiteetti, että, mutta joo. Tämmöstä tänään ja miten muilla, miten huomenna, kattokaa. Oli jo tavaruudesta tulee näihin kuviin ja tunnelmiin.